Täällä on peruutuskamera. Siinä on kameralle. Täällä oli hyvä tämmönen kisko jo valmiina, niin sieltä tulee takkaa sitten nuo muut johot. Tuolla. Sitten tuolta taakse. Sieltähän ne tulee. Tässä on reverse in, niin tämä tulee tuosta RCA-piuhasta. Se menee tonne takaa kameralle. Se sitten sytyttää tähän näyttöön sen kameran, kun laittaa pakin päälle. Ja senhän mä laitan tuohon pulttiin. Kyllä se siitä saa maita, kun hinkkaa kunnolla puhtaaksi. Eiköhän se siitä. Hirvittää aina vähän. No, siinä on reikä. Sitten tämä irti. Ja tuolla on reikä. Rautalangalla vetää johot läpi tuosta. Joo, ja helppoja se onko teippaa nämä sillä, että yksi liiti toinen perää. Sitten vähän johtua tonne. Saapa nähdä, mahtuuko se tämä mötiikki tuolta. Tässä kyllä se on kyllä aika just tuo reikä. Kyllä se sieltä just tuliko tuota reikää vähän poras isommaksi. Siinäpä se ois sitten. Pistetään siihen vähän sikafleksiä ja tämmöstä. No niin, nyt mulla on pakki päällä. Mitataan täältä. Ja nyt näyttää 12,8, eli ruskia olisi plussa. Ja laitaanpa toisinpäin. Joo, -12. Eli ruskia on plussa. Se tarvitaan tuolle pakkikameralle. No niin, totta kai mulla jäi se lamppu tuonne ja sinnehän se tipahti satana tuonne sisälle. Ei muuta kuin kaikki auki ja lamppu pois. Plussa tuli tuohon ja maa. Tii vähän jatkantojohtoja, ne on tuosta pultista. Pakki. Katsotaanpa lähteekö ne päälle. Jaha, se on väärinpäin tuo kamera. Hyvä. No, pitää vaihtaa. Nyt olisi pakkikamerakin oikein päin vissiin. Katsotaanpa, kun laitetaan pakki päälle. Joo, nyt näyttää oikein. Ihan hyvä nuo. Ja kaikki muukin kyllä ihan hyvin pelittää.